Nimeni on Anna Korhonen. Olen 59-vuotias ja asun yksin pienessä talossani Helsingissä. Mieheni kuoli 8 vuotta sitten. Siitä lähtien olen asunut yksin tässä talossa. Minulla on vain yksi poika. Hänen nimensä on Lauri. Lauri muutti monta vuotta sitten Kanadaan, ja hän sanoi, että se on suuri mahdollisuus. Uusi alku, parempi elämä. Olin ylpeä hänestä, mutta olin myös hyvin surullinen. Hymyilin hyvästellessäni hänet. Kun ovi sulkeutui hänen takanaan, jäin seisomaan pitkäksi aikaa. Katsoin tyhjään eteiseen. Tuntui kuin kaikki olisi äkkiä muuttunut raskaaksi. Nyt Lauri asuu Kanadassa. Hän elää siellä vaimonsa Saaran ja 2 lapsen kanssa. Tunnen lapset vain valokuvista. Kuvissa he nauravat. He pitelevät leluja käsissään. Joskus he seisovat lumessa. Joskus suuren talon edessä. Katson kuvia ja yritän kuvitella, miltä heidän äänensä kuulostavat. Joskus puhun hiljaa valokuville. Silloin sanon, te olette kasvaneet. Tiedän, etteivät he voi kuulla minua. Tiedän myös, etteivät he tunne minua. Heille olen vain vieras nainen. Laurilla on hyvä elämä. Hänellä on iso talo ja hyvä työ. Hän sanoo olevansa onnellinen, ja minä haluan uskoa häntä. Äiti haluaa aina uskoa, että lapsella on hyvä olla. Mutta kun hän elää siellä, minä elän täällä yksin. Jokainen päivä on melkein sama. Aika tuntuu kiertävän ympyrää. Herään aikaisin, usein jo ennen aurinkoa. Joskus jään hetkeksi vuoteeseen. Kuuntelen tarkasti, ehkä jokin ääni, askel, avain ovessa. Jokin, joka kertoisi, etten ole yksin, mutta kuulen vain kellon tikityksen tai autot kadulla ulkona. Sitten nousen ylös, vedän aamutakin päälle ja menen keittiöön. Keitän vettä ja teen teetä. Teen niin joka päivä. Sen jälkeen siivoan talon, pyyhin pölyt, lakaisen lattian, siirtelen tavaroita paikasta toiseen. Tiedän, ettei kukaan tule sitä näkemään, mutta jos en siivoa, minulla on liikaa aikaa ajatella. Ja se on vaarallista. Liika ajattelu tekee surulliseksi. Se voi pitää hereillä öisin tai saada itkemään yllättäen. Siksi pidän itseni kiireisenä. Laitan ruokaa vain itselleni. Useimmiten teen yksinkertaisia ruokia. Joskus katoin pöydän huolellisesti, ikään kuin joku söisi kanssani. Sitten tajuan sen ja naurahdan lyhyesti, mutta nauru kuulostaa toisenlaiselta tyhjässä huoneessa. Illalla istun usein olohuoneessa. Televisio on päällä. En siksi, että katsoisin tarkasti, vaan siksi, että haluan kuulla ääniä. Äänet täyttävät huoneen, vaikka ne eivät ole minulle. Kukaan ei tule käymään. Ennen naapurit sanoivat joskus nopeasti hei, mutta ajan myötä ihminen muuttuu näkymättömäksi. Jokaisella on oma elämänsä, omat murheensa. Lopulta kukaan ei enää kysy, oletko yhä täällä? Lauri ei soita minulle usein. Kun puhelin soi, sydämeni lyö aina nopeammin. Käteni lämpenevät. Joskus se on vain mainospuhelu tai väärä numero. Silloin jähmetyn hetkeksi. Tuntuu kuin joku olisi tönäissyt minua. Joskus soittaja on Lauri. Silloin kuulen hänen äänensä. Muutaman minuutin ajan kaikki tuntuu kevyemmältä. Hän kysyy, kuinka voin? Vastaan aina. Hyvin, poikani. Kaikki hyvin. En valehtele täysin, mutta en myöskään kerro koko totuutta. En kerro hänelle, kuinka pitkiä illat ovat. En kerro, että otan joskus hänen vanhan takkinsa kaapista, vain tunteakseni häntä hetken. Hänellä on oma elämänsä. En halua rasittaa häntä. Joskus hän lähettää minulle rahaa. En oikeastaan tarvitse sitä. Mutta se on merkki. Merkki siitä, ettei hän ole unohtanut minua kokonaan. Joskus hän sanoo, äiti, tulen pian. Joka kerta kun hän sanoo niin, sisälläni tulee lämpimämpää. Kuvittelen hänen seisovan ovella.
Kuvittelen keittäväni hänelle teetä. Kuvittelen, että nauramme yhdessä, mutta hän ei koskaan tule. Ja joka kerta, kun viikot kuluvat, tuo valo minussa hiipuu hieman. Silti odotan häntä, rakastan häntä paljon. Hän on minun poikani, vaikka hän ei soita, vaikka hän lupaa eikä tule. Hän pysyy minun Laurinani. Säilytän hänen vanhoja valokuviaan huoneessani, yhdessä laatikossa. Avaan sen hitaasti, kuin sisällä olisi jotain haurasta. Katson kuvia joka päivä. Yhdessä hän on noin 5 vuotta. Hänen polvensa ovat likaiset ja hymy suuri. Toisessa hänellä on puku päällä. Se on hänen valmistumisensa. Hän näyttää ylpeältä. Ja sitten on kuva hänen ensimmäisestä päivästä Kanadassa. Hän lähetti sen minulle silloin. Jokaisessa kuvassa näen pojan, jonka kasvatin. Joskus mietin, minne hän on kadonnut. Mietin, milloin pojasta, joka piti kädestäni, tuli mies, joka soittaa niin harvoin. Joskus kuulen mielessäni hänen vanhan äänensä. Äiti, tulen ihan kohta. Ennen hän palasi aina. Nyt minä odotan. Ja ovi pysyy hiljaa. Eräänä päivänä, tavallisena iltapäivänä, joku koputti ovelle. Koputus oli selkeä ja luja. Se ei ollut nopea eikä arka. Hetken luulin kuvitelleeni sen. Vieraita kävi harvoin. Sydämeni löi ensin hitaasti ja sitten yhä nopeammin. Pysähdyin keskelle olohuonetta ja kuuntelin tarkasti. Sitten koputus kuului uudestaan. Hengitykseni kävi kevyeksi. Menin hitaasti ovelle. Pelkäsin, että hetki häviää, jos liikun liian nopeasti. Kun avasin oven, hän seisoi edessäni. Lauri. Hetken en saanut sanaa suustani. Katsoin häntä vain. Etsin hänen kasvoistaan entistä poikaa. Samalla näin miehen, joka hän nyt oli. Hän hymyili. Se oli se hymy, jonka tunsin niin hyvin. Hän lausui nimeni, kuin ei olisi koskaan ollut poissa. Sanoin hiljaa, Lauri, sinä todella tulit. Ääneni vapisi, vaikka halusin pysyä rauhallisena. Hän nyökkäsi ja astui askeleen lähemmäs. Silloin en pystynyt enää pidättelemään itseäni. Halasin häntä tiukasti. Paljon tiukemmin kuin olin aikonut. Silmäni täyttyivät kyynelillä. Hänen tuoksunsa oli erilainen kuin ennen, mutta hän oli silti minun poikani. Hän näytti hyvältä. Hän näytti varmalta. Hän näytti onnelliselta. Osa minusta oli hyvin ylpeä hänestä. Päästin hänet sisään ja suljin oven hänen perässään. Tiesin heti, että tästä päivästä tulee erilainen. Keittiössä keitin teetä. Käteni vapisivat vähän, kun otin kupit kaapista. Lauri istui pöydän ääreen. Hän katseli ympärilleen. Oli kuin hän muistaisi ja vertailisi samalla. Istuimme toisiamme vastapäätä. Hetken olimme hiljaa. Sitten kysyin häneltä Saarasta. Kysyin myös lapsista. Kysymykseni tulivat nopeasti, melkein liian nopeasti. Halusin korvata vuodet ilman häntä. Hän vastasi rauhallisesti. Hän sanoi, että he voivat hyvin. Lapset kasvavat. Saara tekee paljon töitä. Kuuntelin joka sanan tarkasti. Hänen sanansa olivat minulle tärkeitä. Halusin muistaa kaiken. Halusin olla osa hänen elämäänsä, ainakin tämän hetken ajan. Sitten kysyin, miksi hän oli tullut. Tunsin pienen pelon rinnassani, kun kysyin. Pelkäsin hänen vastaustaan. Pelkäsin, että tämä kaunis hetki loppuu. Lauri katsoi minua pitkään. Sitten hän sanoi kaivanneensa minua. Hän sanoi myös olevansa huolissaan minusta. Elän täällä yksin. Hänen äänensä oli rauhallinen. Se kuulosti järkevältä. Se kuulosti melkein lempeältä. Halusin uskoa häntä. Hän sanoi, että vanhenen. Hän sanoi,
ettei ole turvallista asua yksin näin vanhassa talossa. Hänen sanansa särkivät minua, ei siksi, että ne olivat vääriä, vaan siksi, että ne saattoivat olla totta. Hän puhui Kanadasta. Hän puhui uudesta elämästä. Hän sanoi, että olisin siellä onnellinen. Minulla olisi oma huone. Saisin nähdä lapset joka päivä. Kun hän puhui, näin kuvia mielessäni. Lunta, naurua, pöytä täynnä ihmisiä, mutta näin myös taloni, seinät, huoneet. Ne tunsivat koko elämäni. Sanoin hänelle hitaasti, että tämä on kotini. Sanoin, että synnyin täällä, että menin täällä naimisiin, että hänen isänsä eli ja kuoli täällä. Ääneni oli hiljainen, mutta luja. Toivoin, että Lauri ymmärtää minua. Lauri näytti vakavalta, melkein ankaralta. Hän sanoi, että talo on hyvin vanha. Se ei ole minulle hyväksi. Kanadassa minulla olisi kaikki tarvittava. Sitten hän sanoi, että myös Saara haluaa minun tulevan. Kun hän sanoi sen, jokin minussa pehmeni. Ehkä se oli väsymystä. Ehkä se oli ikävää. Ehkä se oli vain toivoa olla enää yksin. Katsoin poikaani. Olin kaivannut häntä niin pitkään. Ajattelin, että tämä voisi olla viimeinen tilaisuuteni elämässä. Etsin rakkautta hänen silmistään. Hetken ajan luulin näkeväni sen. Sinä yönä en melkein saanut unta. Kun Lauri oli mennyt vierashuoneeseen, jäin vielä pitkäksi aikaa olohuoneeseen. Valo oli heikko. Varjot seinillä näyttivät tavallista pidemmiltä. Kuulin jokaisen äänen talossa. Hiljainen puun rapsahdus. Jääkaapin tasainen surina. Mietin, kuinka monta yötä olin jo istunut näin. Laurin sanat eivät lähteneet mielestäni. Kanada. Uusi elämä. Turva. Perhe. Toistin näitä sanoja mielessäni yhä uudestaan. Ne tuntuivat vierailta sanoilta. Samaan aikaan ajattelin taloani. Näin itseni nuorena naisena. Astuin ensimmäistä kertaa tästä ovesta. Mieheni piti kädestäni kiinni. Muistin yhteisen naurumme. Pienet riidat. Illat sohvalla. Olimme väsyneitä, mutta onnellisia. Ajattelin Laurin lastenhuonetta. Seinäkuvia. Hänen pieniä kenkiään eteisessä. Kaikki tämä tapahtui täällä. Miten voisin vain jättää sen taakseni? Kysyin. Ymmärsikö Lauri sen? Vai näkikö hän vain nykyhetken? Vanhanaisen vanhassa talossa. Kysyin myös. Halusiko hän todella viedä minut mukaan? Vai luuliko hän vain sen olevan oikein? Yhä uudelleen kysyin itseltäni. Mitä teen? En halunnut lähteä. Mutta Lauri oli ainoa poikani. Nämä kaksi ajatusta seisoivat vastakkain. En löytänyt tietä niiden väliin. Lopulta nukahdin. Olin väsynyt liiallisesta ajattelusta. Näin unta Laurista pienenä poikana. Hän piti kädestäni. Hän kysyi, tulenko mukaan. Seuraavana aamuna heräsin aikaisin. Aurinko paistoi ikkunasta. Hetken en tiennyt, missä olin. Sitten kuulin askeleet keittiössä. Lauri oli jo hereillä. Söimme aamiaista yhdessä. Tunnelma oli rauhallinen, melkein viileä. Lauri puhui, kuinka käytännöllistä kaikki olisi, jos asuisin heillä. Sitten hän sanoi, että meidän pitäisi myydä talo. Hän sanoi sen suoraan, ilman epäröintiä. Hän sanoi, etten tarvitse taloa enää, asuisin heidän luonaan. Voisin käyttää rahat uuteen elämääni. Katsoin häntä. Yritin kuulla sanoista muutakin kuin järkeä. Hän hymyili. Hänen hymynsä oli lämmin. Se oli melkein vakuuttava. Sisälläni taistelivat kaksi ääntä. Toinen sanoi, että tämä on väärin. Se sanoi, että minun pitää olla varovainen. Kokonaista elämää ei voi vain myydä. Toinen ääni sanoi, se on poikasi. Hän tarkoittaa hyvää. Sinun pitää luottaa häneen. Muistin, kuinka usein olin yksin.
Kuinka usein odotin hänen soittoaan. Ajattelin, kuinka ihanaa olisi kuulla aamulla lasten äänet. Ehkä hän todella rakasti minua. Ehkä tämä oli hänen tapansa huolehtia minusta. Niinpä sanoin kyllä. Sana oli hiljainen, mutta se tuntui hyvin lopulliselta. Sen jälkeen tunsin helpotusta, mutta myös pelkoa. Puhuimme siitä, mitä pitää tehdä. Lauri otti paljon vastuuta. Hän soitti puheluita. Hän järjesti asioita. Hän päätti. Annoin sen tapahtua. Olin melkein kiitollinen, etten tee kaikkea yksin. Kun talo oli myyty, se ei tuntunut todelta. Katsoin tyhjiä huoneita. Sanoin itselleni, että palaan pian, mutta tiesin, ettei se ole totta. Lauri otti rahat. Sanoin mielessäni, että se on kunnossa. Ne ovat yhteistä elämäämme varten. Pakkasin laukkuni hitaasti. Otin vain tärkeimmät. Valokuvia, vaatteita, pieniä tavaroita, jotka toivat turvaa. Kun lähdimme talosta, käännyin vielä kerran. En sanonut mitään, mutta sisälläni hyvästelin kaiken, mitä olin ollut. Lähtöaamumme oli viileä. Ilma tuntui raskaalta. Tuntui kuin se kantaisi kaikki ajatukseni. Nousin varhain. Lauri nukkui vielä. Kuljin hitaasti talon läpi. Halusin nähdä kaiken vielä kerran. Jokainen huone tuntui erilaiselta. Oli kuin seinät kysyisivät minulta, miksi lähden. Keittiössä pysähdyin. Laitoin käteni pöydälle. Olimme istuneet tässä usein. Näin mieheni mielessäni. Hän istui pöydän ääressä ja luki lehteä. Kuulin Laurin äänen lastenhuoneesta. Sanoin itselleni, että muistot voivat kulkea mukana. Sanoin myös, etteivät ne jää seiniin, mutta sydämeni ei aivan uskonut sitä. Sitten Lauri tuli. Hän kantoi laukkuani. Hän sanoi, että meidän täytyy lähteä. Me tarvitsemme riittävästi aikaa. Nyökkäsin ja seurasin häntä ulos. Ovi sulkeutui takanamme. Ääni sattui minuun. Se kuulosti lopulliselta. Matka lentokentälle oli hiljainen. Lauri katsoi usein puhelintaan. Hän kirjoitti viestejä. Minä katsoin ikkunasta. Helsinki liukui ohitseeni. Kadut, jotka tunsin. Paikat, joissa olin ennen käynyt ostoksilla. Ihmiset kulkivat töihin. He elivät arkeaan. Mietin, tiesivätkö he, että jätän kaupunkini? Ehkä ikuisesti. Autossa Lauri puhui Kanadasta. Hän sanoi, että siellä kaikki on hyvin järjestetty. Hän sanoi, että siellä on kaunista. Kuuntelin ja nyökkäsin. Mutta ajatukseni palasivat aina talooni. Kun saavuimme lentokentälle, siellä oli hyvin meluisaa. Ihmiset juoksivat edestakaisin. Monia ääniä kuului. Kuulutukset kaikuivat hallissa. Pysyin lähellä Lauria. Pelkäsin menettäväni hänet, jos päästän irti. Hän käveli nopeasti. Hän tiesi tarkasti, minne piti mennä. Yritin pysyä hänen tahdissaan, mutta jalkani muuttuivat raskaiksi. Lauri kääntyi minuun päin. Hän sanoi, että minun pitää istua ja odottaa. Hän hakisi minulle pyörätuolin. Matka olisi minulle liian pitkä. Hänen äänensä oli päättäväinen, mutta myös huolehtiva. En halunnut vastustaa. Istuin tuolille suuren oven lähelle. Seurasin katseellani, kun hän lähti. Hän sanoi palaavansa 5 minuutin kuluttua. Sanoin selvä. Hymyilin. Halusin näyttää, että luotan häneen. Kun istuin siinä, näin ihmisten kulkevan ohi. Perheitä, pareja, yksin matkustavia matkalaukkuineen. Jotkut nauroivat, jotkut näyttivät väsyneiltä. 10 minuuttia kului. Lauri ei tullut takaisin. Sanoin itselleni, että ihmisiä on paljon. Ehkä hänen täytyi odottaa. Pysyin rauhallisena. Aikaa kului lisää. Katseeni palasi yhä siihen oveen, josta hän oli mennyt. 30 minuuttia oli kulunut. Sydämeni löi nopeammin. Tunsin levottomuutta, mutta en halunnut tuntea sitä. Katsoin jokaista kasvoa,
Etsin Lauria, mutta hän ei ollut siellä. Sanoin itselleni, että hän on poikani. Hän ei jättäisi minua tänne. 45 minuuttia oli ohi. Istuin yhä tuolilla. Käteni olivat tiukasti lomittain. Äänet ympärilläni voimistuivat, tai ehkä vain kuulin ne kovempina. Tunsin itseni yhtäkkiä hyvin pieneksi tässä suuressa hallissa. Tunti kului. Sydämeni hakkasi niin kovaa, että kuulin sen korvissani. Minua pelotti, mutta pidin kiinni yhdestä ajatuksesta. Lauri tulee takaisin. En voinut kuvitella mitään muuta. Istuin yhä tuolilla. Tuntui, etten voinut enää liikkua. Jalkani olivat raskaat. Käteni lepäsivät hiljaa sylissäni. Kaikki ympärillä liikkui silti eteenpäin. Ihmisiä tuli. Ihmisiä meni. Matkalaukut rullasivat lattialla. Kuulutuksia kuului yhä uudestaan. Mutta sanat eivät tavoittaneet minua kunnolla. Katseeni palasi yhä suurelle ovelle. Tuosta ovesta Lauri oli mennyt. Joka kerta, kun se avautui, pidätin hengitystäni. Joka kerta toivoin näkeväni hänet. Hänen kasvonsa, hänen hymynsä, hänen kätensä, joka vilkuttaisi minulle. Mutta joka kerta se olikin vieras ihminen. Sanoin itselleni yhä uudestaan, että minun täytyy pysyä rauhallisena. Lauri oli sanonut palaavansa. Hän on minun poikani. Poika ei tee näin. Nämä ajatukset auttoivat minua. Ne estivät minua murtumasta. Mutta mitä kauemmin odotin, sitä heikommiksi ne kävivät. Jonkin ajan kuluttua katselin tarkemmin ympärilleni. Näin äidin pienen pojan kanssa. Poika nyki äitinsä takkia. Näin vanhemman pariskunnan. He puhuivat hiljaa toisilleen. Mietin, pelkäsivätkö hekin? Odotivatko hekin jotakuta? Mietin, katsoiko joku minua, ja ajatteli, että olen eksynyt. Minuutit tuntuivat hyvin pitkiltä. Oli kuin aika hidastaisi tahallaan. Katsoin yhä uudestaan seinäkelloa. Joka kerta toivoin, että olen väärässä. Että aikaa ei ole kulunut paljon. Mutta kello näytti totuuden. Tunti oli jo ohi. Sydämeni löi nopeasti ja levottomasti. Tunsin rinnan sisällä kylmän tunteen. Yritin hengittää rauhassa. Kuten ennen, kun olin hermostunut, kuiskasin itsekseni. Lauri tulee pian takaisin. Hänen täytyi vain hoitaa jotain. Ehkä tuli ongelma. Ehkä hänen piti odottaa. Etsin joka selityksen, joka antoi minulle toivoa. Ajattelin aamun keskusteluamme. Ajattelin hänen hymyään. Ajattelin hänen sanojaan, että hän huolehtii minusta. Miksi hän valehtelisi? Miksi hän jättäisi minut tänne? Huomasin, miten kehoni reagoi. Hartiani olivat jännittyneet. Silmäni etsivät koko ajan. Tunsin oloni hyvin väsyneeksi. Niin väsyneeksi kuin olisin kulkenut pitkän matkan. Todellisuudessa istuin vain paikoillani. Lopulta aloin puhua hiljaa. Puhuin vain itselleni. Sanoin hänen nimensä yhä uudelleen. Lauri, Lauri. Ajattelin, että hän ehkä kuulee minut. Äänet ympärilläni hiljenivät. Hetken tunsin olevani aivan yksin tässä suuressa hallissa. Sitten huomasin, että joku katsoi minua. Yksi univormuinen mies seisoi vähän matkan päässä. Hän katsoi minua rauhallisesti. Hänen katseensa oli vakava, mutta ystävällinen. Hän tuli hitaasti luokseni. Hän ei halunnut pelästyttää minua. Hän pysähtyi eteeni ja kysyi rauhallisesti, odotanko jotakuta. Hänen äänensä toi minut takaisin. Nyökkäsin. Sanoin odottavani poikaani. Hän aikoi hakea minulle pyörätuolin. Meidän piti lentää Kanadaan. Kun puhuin, mä kuulin itsekin, miten heikolta toivoni kuulosti. Poliisi kuunteli minua rauhassa. Hän ei keskeyttänyt. Sitten hän kysyi,
onko minulla kuva pojastani. Käteni vapisivat. Avasin laukkuni. Otin esiin valokuvan, jota kannan aina mukana. Näytin hänelle myös lippuni. Halusin osoittaa, että minulla on suunnitelma, että en ole sekaisin. Poliisi nyökkäsi hitaasti. Hän sanoi, että minun pitää odottaa tässä. Hän menisi sisälle katsomaan. Sanoin hiljaa kiitos. Kun hän lähti, tunsin oloni hieman rauhallisemmaksi, mutta myös pelokkaammaksi. Seurasin katseellani häntä, samalla tavalla kuin olin seurannut Lauria aiemmin. Toivoin, että edes toinen heistä palaisi. Seuraavat minuutit olivat elämäni pisimmät. Istuin siinä ja yritin ajatella jotain muuta, mutta ajatukseni kiersivät kehää. Kun poliisi palasi, tiesin sen heti. Jo ennen kuin hän puhui, hänen kasvonsa olivat vakavat. Hänen katseensa sattui minuun. Hän istui hitaasti viereeni. Sitten hän sanoi hiljaa, että häntä surettaa. Hän sanoi, että poikani oli jo noussut koneeseen. Yksin. Kone oli lähtenyt. Lauri ei ollut ottanut pyörätuolia. Tuntui kuin maa olisi pudonnut jalkojeni alta. Hetken en pystynyt liikkumaan. Poliisin sanat leijuivat ilmassa, mutta ne eivät tavoittaneet kunnolla päätäni. Tuntui kuin aika pysähtyisi. Sydämeni löi kerran hyvin kovaa. Sitten tuntui kuin se olisi ollut hetken aivan hiljaa. Katsoin poliisia ja pudistin hitaasti päätäni. Ei, kuiskasin hyvin hiljaa, melkein kuin henkäys. Se ei voi olla totta. Poikani Lauri rakastaa minua. Hän sanoi, että hän vie minut mukaansa. Ääneni kuulosti vieraalta. Se oli heikko ja epävarma, mutta tarrauduin siihen. Poliisi katsoi minua rauhallisesti. Hänen silmissään ei ollut epäilystä, vain myötätuntoa. Hän sanoi nähneensä kaiken. Lauri oli näyttänyt passinsa. Hän oli noussut koneeseen yksin. Kun hän sanoi sen, kyyneleet nousivat silmiini. Yritin pidättää niitä. Halusin olla vahva, mutta se ei onnistunut. Kyyneleet valuivat kasvoilleni, kuumina ja loputtomina. Jokin minussa särkyi, ei kovaa, ei yhtäkkiä. Se tapahtui hitaasti, kuten lasi, joka saa ensin pieniä halkeamia ja sitten murtuu. Aloin itkeä, ensin hiljaa, sitten yhä kovemmin. En voinut enää lopettaa. Kehoni painui eteenpäin, tuntui kuin sydämeni olisi tullut liian raskaaksi. Poliisi jäi istumaan viereeni. Näin, että myös hänen silmänsä kostuivat. Hän sanoi hiljaa, että jotkut ihmiset unohtavat sydämensä. Nuo sanat osuivat minun syvästi. Ne olivat yksinkertaiset, mutta ne kertoivat kaiken. Kuiskasin nimeni. Oli kuin minun pitäisi muistuttaa itseäni. Nimeni on Anna Korhonen. Poliisi esittäytyi myös. Hän sanoi nimensä olevan Risto Miettinen. Hän on poliisi täällä. Hänen äänensä oli rauhallinen ja ystävällinen. Hän sanoi, että muistutan häntä hänen äidistään. Äiti kuoli 5 vuotta sitten. Kun hän katsoo minua, hän muistaa häntä. Hänen sanansa koskettivat minua, vaikka pääni oli vielä sumussa. Sitten hän sanoi, etten voi jäädä tänne. Tulisin kipeäksi. Hän pyysi minua tulemaan mukaansa. Hänen kotiinsa. Hänen vaimonsa on ystävällinen. Hän laittaisi minulle ruokaa. Pudistin päätäni. Sanoin, etten halua vaivaa. Tunsin itseni pieneksi. Tunsin olevani väärässä paikassa, kuin minulla ei olisi oikeutta olla missään. Risto hymyili kevyesti. Hän sanoi, ettei se ole vaiva, se on rakkautta. Hän sanoi, että olen hänelle kuin siunaus. Nuo sanat olivat minulle vieraita, mutta ne antoivat minulle pientä tukea. Risto otti puhelimensa ja soitti vaimolleen. Hän selitti rauhallisesti, että oli löytänyt vanhan naisen lentoasemalta, täysin yksin.
poikansa hylkäämänä. Hän kysyi, voisinko jäädä heidän luokseen. Kuulin Oonan äänen puhelimesta. Se kuulosti ystävälliseltä. Hän ei epäröinyt. Hän sanoi kyllä. Minun pitäisi tulla. Sinä yönä jäin Riston taloon. Oona toi minulle ruokaa. Hän asetti sen varovasti eteeni. Tuntui kuin hän pelkäisi säikäyttävänsä minua. Hän puhui minulle kuin tytär. Kunnioittavasti ja lämpimästi. Vieraassa huoneessa istuin sängylle. Sitten annoin kaiken tulla ulos. Itkin Lauria. Itkin taloani. Itkin vanhaa elämääni. Mutta syvällä tunsin myös jotain muuta. Nämä ihmiset eivät tunteneet minua. Silti he antoivat minulle tärkeimmän, inhimillisyyden. Päivät sen jälkeen kuluivat hyvin hitaasti. Tuntui kuin ne ottaisivat tahallaan aikaa. Pysyin Riston ja Oonan luona. Kaikki oli minulle uutta, mutta en tuntenut oloani eksyneeksi. Talo oli erilainen kuin taloni Helsingissä. Se oli modernimpi ja valoisampi. Silti se oli rauhallinen. Aamulla kuulin ääniä keittiöstä. Kuulin Oonan askeleet. Kuulin astioiden kolinaa. Nämä tavalliset äänet antoivat minulle hyvän tunteen. En ollut tuntenut sitä pitkään aikaan. Risto huolehti kaikesta. Hän ei puhunut siitä paljoa. Hän vei minut lääkärille. Hän istui odotushuoneessa vieressäni. Hän kysyi, olenko väsynyt? Hän osti lääkkeeni. Hän asetti ne siististi pöydälle. Hänelle se oli aivan normaalia. Hänen huolenpitonsa teki minut joskus surulliseksi. Se tuli ihmiseltä, joka ei ollut minulle velkaa. Oona oli hyvin kunnioittava minua kohtaan. Hän kysyi elämästäni. Hän kuunteli minua. Hän ei painostanut. Joskus istuimme vain vierekkäin. Emme sanoneet mitään. Ja se oli ihan hyvä. Hän puhui minulle kuin tytär. Ei kovaa. Ei liian lempeästi, vaan rehellisesti. Heidän kotinsa alkoi hiljalleen olla myös minun kotini. Aloin tehdä pieniä asioita. Autoin keittiössä. Taittelin pyykkejä. Istuin puutarhassa. Tunsin auringon kasvoillani. Noina hetkinä ajattelin vähemmän lentoasemaa. Ajattelin vähemmän kipua. Mutta yöllä kaikki palasi. Makasin valveilla sängyssä. Ajattelin Lauria. Mietin, ajatteliko hän minua. Mietin, katuaisiko hän joskus tekoaan. Kaikesta huolimatta en voinut vihata häntä. Kaikesta huolimatta rakastin häntä yhä. Rukoilin hänen puolestaan. Joka päivä rukoilin hänen sielunsa puolesta. Rukoilin hänen lastensa puolesta, jotka hän jätti taakseen. Rukoilin Saaran puolesta. Ehkä hän ei tiennyt, mitä oli tapahtunut. Rukoilin myös itseni puolesta. En halunnut katkeroitua. Aika Riston ja Oonan luona muutti minua. Huomasin, että rakkauden ei tarvitse olla äänekästä. Rakkaus näkyy pienissä asioissa. Kupillisessa teetä, peitossa, jonka joku laskee hartioillesi. Nämä ihmiset olivat vieraita. Silti he antoivat minulle enemmän läheisyyttä kuin olin tuntenut vuosiin. Joskus istuin olohuoneessa ja katselin Ristoa. Hän luki tai puhui puhelimessa. Silloin muistin hänen sanansa. Hän oli sanonut, että muistutan häntä hänen äidistään. Ehkä se ei ollut sattumaa. Ehkä elämä oli tuonut meidät yhteen syystä. Aloin ymmärtää, että perhe ei ole vain verta. Perhe syntyy siellä, missä joku jää. Siellä, missä joku ei lähde, kun tulee vaikeaa. Päivien kuluessa sydämeni rauhoittui hiljalleen. Se ei ollut enää kuin ennen. Mutta se ei sattunut enää niin paljon kuin alussa. Eräänä aamuna päivä alkoi rauhallisesti. Pehmeä valo tuli ikkunoista sisään. Huomasin, että Risto oli tänään erilainen. Hän oli hiljaa. Hän näytti mietteliältä. Sitten hänen puhelimensa soi.
Näin, kuinka hänen ilmeensä muuttui. Hän meni toiseen huoneeseen ja sulki oven. Kuulin hänen äänensä, mutta vain hiljaa. En voinut ymmärtää sanoja. Silti tunsin, että se oli tärkeää. Kun Risto palasi myöhemmin, hän hymyili minulle. Hän sanoi, että kaikki on kunnossa. Uskoin häntä, aivan kuten olin ennen uskonut pojalleni, mutta hänen silmissään näin kipua. En ymmärtänyt sitä, en tiennyt tätä. Se lentokone, jolla Lauri lensi, oli pudonnut. Kukaan ei selvinnyt. Lauri oli kuollut. Mutta Risto ei kertonut sitä minulle. Hän tiesi, että rakastan poikaani yhä. Kaikesta huolimatta. Vaikka Lauri oli satuttanut minua, rukoilin vielä hänen puolestaan. Sydämessäni oli yhä toivoa. Toivoin, että hän palaa vielä jonain päivänä. Toivoin, että kaikki on vain paha uni. Päivät kuluivat rauhallisesti. Päivä seurasi toista. Pysyin Riston ja Oonan luona. Heidän talostaan tuli kotini. Heidän tapansa tulivat osaksi elämääni. Risto kohteli minua kuin äitiään. Oona antoi minulle kunnioitusta ja arvokkuutta. En tuntenut itseäni enää taakaksi. Tunsin olevani tarpeellinen. Tunsin, että minut nähdään. Usein istuin hiljaa ja rukoilin. Rukoilin Laurin sielun puolesta. En tiennyt, että hän oli jo poissa. Rukoilin hänen lastensa puolesta. Rukoilin heidän tulevaisuutensa puolesta. Halusin, että he löytävät rakkautta. Rukoilin myös, ettei yksikään äiti koskaan tunne sitä, mitä tunsin lentokentällä. Eräänä päivänä Risto kysyi, ajattelenko joskus vanhaa taloani? Haluaisinko palata sinne? Katsoin häntä. Sillä hetkellä ymmärsin, miten paljon elämäni oli muuttunut. Sanoin, että olen menettänyt sen talon, mutta sanoin myös, että olen löytänyt täällä uuden kodin. Kun sanoin sen, se tuntui oikealta. Lauri oli poissa, mutta olin löytänyt pojan, joka jäi, ei veren kautta, vaan myötätunnon kautta. Sydämessäni oli vielä surua, mutta se ei ollut enää yksin. Mukana oli myös kiitollisuutta. Niin jatkoin elämääni. En niin kuin olin suunnitellut. Mutta tietäen, että rakkaus ilmestyy joskus siellä, missä sitä vähiten odottaa.